No maanantai aamu. Ihan heti aamusta yksi pätkä. Kokeilin vanhaa 40 husseja ja ottamalla siitä sitten vähän pakoputkea auki, että nyt ei ole Kiinan sahasta kyse, että mikä on vaikutus sillä. Katsoin sekuntit tuolta kameralta, että miten se sitten katkoo. Niin tulee monta pätkää tulee silleen, että pannaan. Ja porttauskin siihen, mitä ei porttaus, kun toi avaruus, miten sitä avarretaan tuota putkea. Ja katsotaan, miten menee niin kuin vakipöntöllä, joka hiljas ääni, niin kyllä. Paksuus on vaikka 16, 30 senttiä. Niin katsotaas eteenpäin, kun otetaan tuota hentoa korsteenia vähän auki ja jatkamme sitten. No niin, nyt on otettu höpinä auki, että saapi nähdä, onko suurin vaikutus vaan kovempi meteli vai tapahtuuko mitään, että joutuuko puuttumaan säätöruueihin. Katsotaan.
kuhan on tosiaan nätin näköistä, mutta enpä usko, että ainakaan isoja eroja tuli sekenttimäärää. Sehän me nähdään, kun katsoo tätä pätkää. Mennään vielä 12 kuutiota suurempi Kiinan kampe perusketjulla, että tuolla tehdään skettingillä, että katsotaan mitä tälle, jos tää lähtee käyntiin, tää lähtee pakkasella. Kiinan kampe. En tiedä mitä sano toista leikkuu ajoista, mutta katsellaan niitä kuitenkin. No niin, mennään näissä helvetin leikkuu hommissa nyt sit loppuun saakka. Mennään vielä Hussalla, tuotiin suurin Kiinan kampe tohon. Mikä on nytten tuomio? Laippoja vaan niin perkeleesti taas. No niin, kun tätä nyt kalustorjua ruvettiin tutkimaan ja leikkuutehoin, niin tuo se kaikkein vanhin. Vanhinkin tähän, niin mikä on jo aikansa palvelun ja vakiolaipalla, mikä siinä on ollutkin.
katkee 22 vuoden jälkeen. On säätty 25 asteen lämmössä noin 15-17 vuotta takaperin ruuja ja koskettu sen jälkeen. Pannaan nyt tietysti tää kiinni vielä siihen samaan rönteeseen kuin muut kirjat. Piip, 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 piip. No niin, ja sit tulee tota... Niin, tervepä terve vaan ensimmäiseen, niin... Tulee tällaista... Pientä pätkää, ehkä tää nyt tulee sit siihen loppuun, että... Ehkä takaan näkyvästä, jos siellä näkyy... Husovarnaa, että mistä vähän otin... Pakotorvea auki ja että mikä sen vaikutus oli sitten siihen koko hommaan, että kun niitä moni availee ja sit niissä onkin tuota omasta mielestään niin suuria tehoja ja jotain muuta, että nyt tuli tehtyä tuolle husselle, että kun vanha husku on tai vanha husku, vaan se uusi on vielä huollossa, että ei ole saaneet ilmeisesti sille mitään tehtyä. Niin. Siinä on ennen pakoputken purkamista, niin sisältä tavaraa pois, niin siinä on siitä video ja sen jälkeen on, kun se on niin sanotusti avarrettu. Että sitä nyt, siitäkin on eri video, mutta laitanko sen vielä tähän samaa pötköä, että ne ennen sitä... Mitään tekemättä sille putkelle, että ihan niin kuin se vakiputki, niin siinä oli leikkuuajat 3-30 senttistä pöllinpätkää, laipat pois, niin 14-15-17 sekuntia. Noin suunnilleen tuosta videolta katsottuna oli ne ajat. Ja sitten sen jälkeen, kun se oli niin sanotusti avarrettu sitä pönttöä vähän enemmän auki, niin sitten oli... 16, 15 ja 13 sekuntia ne ajat. Ja... No sit haettiinkin niitä parjattuja Kiinan sahoja 52 kuutioinen ja... No miten tää kamera nyt näin paljon? Täällä pitäisi olla apukäsi sellainen, mikä pysyisi vakaampana. Niin... Sillä sitten otettiin pätkiä ja... Sen niitä sekenttimääriä en katsonut tarkkaan tuosta, yrittänyt myös videolta, että mitä siinä teki, mitä meni. Ja sitten haettiin se kaikkein suurin, mitä näitä on, toi 54 kuutioinen, mikä on niin kuin itse porttaama sekä sylinteriltä että se pakoputki avarrettu. Niin sitten tippukin suunnilleen ajasta se 5-7 sekuntia pois. Pois siitä, että miten nopea se leikkuunopeus on. Joka nyt jostain syystä nyt on minulle merkitsevinä jotain. Ei se, että se on merkkisaha ja se kiertää nopeammin, vaan kaikki nämä leikkuutestit ja kaikki muut. Ei pakoputken pelkkä huutamiin, niin täytyy tehdä kelloa vastaan. Ihan sama kuin sille, että rovan perän toi, mikäs tämä nyt onkaan, Kalle. Ajelis vaan arviostaan sitä erikoiskoetta pitkin, että nyt on, mulla oli helvetin paljon parempi aika kuin vaikka tuolla Nyvillellä. Ei se tälleen toimi tää homma, että se jos meinaa sahalle jotain tehdä ennen tekemistä, tekee sitten ketjun terotuksen, tekee minkä tahansa, niin kannattaa ottaa ihan jonkun näköinen kellotus siitä. Ja sitten sen jälkeen... Kun se on tehty ne muutokset, niin sen jälkeen uudestaan, että oliko siitä mitään hyötyä, pakoputken avaruus esimerkiksi. Oliko siitä mitään muuta kuin meteliä. Ihan sama on ketjun terotus, joka meinaa ja omasta mielestäni, niin sanon ihan suoraan, koska en osaa muuten kuin, että se meinaa helvetin paljon. Miten sen ketjun terotat? Enkä tarkoita sitä, että otetaan nyt purupiikkiä, lasketaan, vaan minkälainen siinä on. Se hammas, mikä syö, niin miten se on terotettu, että sillä on aikamoinen vaikutus. Siihen leikkuu tehoa, olkoon se saha minkälainen tahansa ja minkä merkkinen tahansa. Ja että noita kommentteja on vaikka nyt Kiinan sahoista pelata, että
pärjäisi sillä kunnollisella sahalla. Vaikka tosin tosi yksi vaan sille, että kunnon saha olisi yksi, niin sillä pärjäisi. Mutta me on aina sanonut tuohon, kun sanotaan, että kunnon saha, että milläs helvetin sahalla se kunto sitten sahaa, jos minulla on sen saha. Ja sattumalta on meidän miehen nimi se kunto. Mutta tää nyt leikki leikkinä, mutta silti sorvet pois mun perseestä. No, sit otettiin vähän esimerkki, että jos koko kalusto, mitä tää nyt on, näitä olkoon Kiinan sahoja ja ne kolme husvarnaa, ne maksaa jonkun 500, 600, 580 kaikki ne. Ei ole laskettu vielä näitä laippoja muuta ketjuin mukaan, koska ne on kuluvia osia. Niin sit verrattiin niin sanottuihin merkkisahoihin. No ensimmäinen sellainen pien, mikä löytyisi, mikä olisi kiva jossain karsinnassa, painoo joku reilu 4 kiloa, ehkä tankattuun voisi olla sitten jo vähän painavempi, niin sellaisen vaikka Stihlin MS201 CM:n hinta tarjouksessaan 669. Ja kaksi sahaa, kun tarvitsisi kuitenkin 12 tuuman laipalla, ei lähde näkertää mitään isompaa puuta poikki, jos tarve olisi. Että siihen tarvitsisi olla se kaatosaha sitten erikseen. Että olen ainakin itse sen ajatellut, näin jokainen ajatelkoon nämä asiat ihan miten haluaa. Ja sitten siihen otettaisiin MS, niin 362 CM, niin kaveriksi. Millä sitten riittäisi jo. Riittäisi jo niin 3,5 kW niin voima mennä johonkin ja saisi vähän pitempää laippaakin. No sekin oli tarjouksessa 769, joka tekee nää, niin täytyy japana paperille ylö, että muistaa, niin 1438. Ja kuten aikaisemmin ollaan ilmoitettu nää, että tämän juipin tulot, kun ne on jotain 800, kun ne mahtaa olla ton kuukauden aikaan, niin millä helvetillä minä pystyisin tällaiset hommaamaan? Ja kun niitä ehdottomasti tarvisi kaksi. Ei kukaan lähde 60-kuutioisella sahalla niin tekemään karsintahommaa. Esimerkiksi, no voi tietysti lähteä ihan hyvin, jos tahtoo rasittaa itseä, mutta kun sen voi vaihtaa kevyempääkin, sen karsinnan. Riippuen nyt puun koosta ja se on pienempää puuta, no mennään sitten omaa merkkiä toiseen. Että tarvisi isompaa puuta kaataa, olkoon pihapuu, mikä tahansa. Niin sitten mennään jo 572 huskuun. Ja sitten olisikin jo 1,5 tonnia sille hintaa, mutta sitten saisikin jo laipat 15-28 tuumaa, ettei tarvitsisi käydä ihmettelemään, että on isompi puu. Että meneekö poikki vai ei. Tai toinen mahdollisuus olisi 555. Tai 560 XP. Ja siihenkin menisi jo 13 tuumasta niin 24 tuumainen laipat. Että niitä laippoja voisi vaihdella eri pituuksia. Että tämä värkki jaksaisi mennä. Mutta kas kummaa, silläkin on 1099 € hinta. Tietysti joku löytää tarjouksesta 75 jostain K-rauhasta tai jostain muusta kansanmarketista. Ja sit olisi pienempi saa siihen, ja vaikka 435, mikä ei ole vielä ammattisaha kuitenkaan, 1,6 kW verkki, niin se on 550. Niin näistä on aika äkkiä laskettu, paljon nämä tekee yhteensä sitten. Tällä hetkellä vehkee 1500 ja siihen lisää se 500 lisää, niin sit ollaankin 2 000. Et näillä tuloilla, milläpä ne tekis, vaikka se komealta kyllä näyttäisi. Näyttäisi, että olisi kaksi sahaa, mutta mie en ole koskaan missään vaiheessa, kun silloin kun on ollut vain yksi saha, niin en viitti tuonne mettään, olkoon mikä ammattisaha tahansa, vaikka nyt lähtisi tuohon omaa mettään, niin mie en viitti lähteä sinne yhden sahan kanssa. Että on se yksi painava rontti, missä on voimaa kaataa se puu poikki ja pätkiä. Koska silloin kuitenkin paljon tumpelompaa käydä se karsiminen. Ainakin tällä ruhon koolla, mikä itsellään on. Tietenkin jokuhan voi olla paljon riskimpi ja pystyy mennä puuskuttaa sitten sen isomman sahan kanssa siellä. Tämä on jokaisen oma asia, että mitenkä merkkaa. Mutta kun
vaikka niitä sanotaan, että ostaa sen kunnon sahan. Kunnollisen, niin tarkoitan nyt tällä merkkisahaa. Niin voisiko joku antaa siellä toisessa päässä, koska niitä hyviä kommentteja on, minkä merkkinen se saha olisi ja mikä se olisi tyypiltään? Että onko se sellainen, että se on inhimillisen painoinen, noin 6 kiloa, siinä on vähintään 2,5 kilowattia, 3 kilowattia tehoa, laipan pituudet minun mittapuulla 16-20 tuumaa, että sillä samalla pystyisi tekemään ne kaikki muut hommat, ettei tarvitsisi olla sitä 2 sahaa mukaan siellä metässä. Kun nämä nyt on taas näitä tällaisia omia hajatelmia, että jokainen saa ottaa 1 sahan mukaan mettä, jos haluaa, jos ei tee mitään ihan sellaisia niin kuin metsurihommia, että mutta kuitenkin, että jos mennään sinne vahvempaa sahaa, niin huskuista, niin 5.2 olisi kuitenkin sellainen, että sitten ei tulisi ongelmaa heti. Tai jopa 9.2. Ei tarvitse sanoa sitä etunumeroa siihen eteen, että sitten alkaisi niin kuin menee johonkin. Mutta valitettavasti, vaikka nämä on tällaiseen paperilappuun laskeskeltu tolleen huonolla, niin siinä on noita sekenttimääriä merkattu noiden sahojen, niin oho, meinaa kamera mennä, näkyykö tästä yhtään mitään. Siinä on vähän laskeskeltu noita hintoja, että älkääkä puhukokkaa sitten siihen, että käytetynkin saisi jostain. Se on vaan kumma, että noissa pienkonevirmoissa siellä ei ole yhtään Kiinan sahaa, eikä siellä ole mitään muutakaan. Siellä on merkkisahoja aina huollossa. Minkä takia niihin merkkisahoihin tulee sitä vikaa, että ne tarvii vielä huoltoa? Vai onko ne sellaisilla käyttäjillä, että ne ei sitä pysty itse huoltaa kotona? Tämäkin on taas omia mielipiteitä. Näistä saa olla ihan mitä mieltä tahansa. Etälä, ei nyt oteta sille, että otetaan henkilökohtaisuuksiin, että osaako sen ketjujarrun pannan vaihtaa itse vai viiääkö se sinne merkkiliikkeeseen. Ja sitten sanotaan, että ota laatusaha, niin ei tarvitse tehdä mitään. Niin tosiaan niin noissa pienkonekorjaamoissa, niin siellä harvoin näkee mitään Hyundaita, siellä harvoin näkee Alkoa, siellä harvoin näkee Nörsöpingiä. Ja kuitenkin, niin tässä on 1,5 vuotta näiden Kiinan sahojen kanssa kuitenkin pelattu. Ja niillä on tullut toimeen sen verran, mitä mulla mettää onkin tässä näitä puita. Mutta tämä nyt oli taas näitä leikkuutestiä, jotain tällaisia huuha-hajatelmia, että lukekaa mielellään niitä aikaisempia kommentteja, että jos tulot on 800, niin älkää helvetissä menkö ehottamaan, että osta 1,5 tonnin maksava ammattisaha, niin siinä on sulle sahaa, millä siellä voit tehdä ihan mitä tahansa, ja etkä voi kuitenkaan. Jos mulla on 5.2 husse, niin en mie viitti lähteä sillä, vaikka mie panisin siihen minkä näköisen laipan. Niin en mie viitti lähteä sillä pätkiä 10 senttistä puuta. Nyt alkaa tulee ei ole tullut toistoja vielä mistään, ne saa sit leikeltyä pois, mutta alkaa tulee liian pitkää pätkää, että päätetään tähän, että toivotetaan kaikille hyvää päivänjatkoa ja moro ja pankaa nyt jumalauta se kanava tilaukseen tästä. Me näette katsella näitä tyhmiä videoita lisää tai nää loppuu. Nää loppuu kuulkaas kuunon biljardipallo, nää loppuu käsi. Sitten lähdetään taas ja otetaan se loppukuva ilman musiikkia niin tuohon tollasen merkkisahan kupeeseen, mikä ainoastaan pitää olla. Moottorisahan kupeessa, jos sitä meinaa käyttää. Eli se on se kuuluisa morjes.